valmentajia puolella. Joo. Mites, onks paljon näitä 20-vuotiaita valmentajia? Ei käynyt kertaakaan meidän suunnitelma. Me ollaan nyt täällä Jämsässä. Me tultiin Inka Millan kanssa tutustumaan jämsäläisiin harrastajiin. Ja me ollaan täällä Kaipolassa, Järvisen Kalle talliovella. Ja me mennään nyt katsomaan Järvisen Kalle on uusi Valmet-harrastaja. Mennään katsomaan Kallen projekteja. Oliko teillä keskeinen? Ei ollut, kun mä poikkesin. Mä oon tuonne ollutkin jo mennyt. Nää ne oikeanlaiset, mitkä kuulukin on. Näitä on eikö näitä ole erilaisia? Niin kuin... Joo. Mitä vuotta ikään, ihan saatena täytyy olla mukana. Se on täyskällä. Ei mä tiedä hirveästi syttää. Niin, niin. Ei mulle tule toista, nää on hissattu. Mä lähden. Hei. Joo. Eli mä auttais lähtien. No, moi. Oikein tulle. Jäikö on muuten mun auto siihen ihan eteen? Milloin sä ostit nää raktorit? Kuukausi sitten. Sä ostit tän ja sit sä oot niinku purkanut tän ja maalannut. Niin. Onks tää nyt käyntikunnossa? On. Lähtee käyntiin. Elikkä sä oot niinku kuukauden aikana sen purkanut ja maalannut ja laittanut niinku käyntikuntaan. Joo. Aika hyvä suoritus. Mulla on vähän mennyt alkaen. No joo, se on kato. Mä en ole vielä eläkkeellä, niin mun pitää tehdä muutakin kuin laittaa raktoriin. Oli, mäkin töissäkin välillä. Ai. joo, niin et nyt ei auta. Tää on tarttin moottori pyörittää. 400 kierrosta on huiput. Jaa. Tuo kone otettiin sieltä pois. Jaa. Tuo on pystynyt kelloamaan kone. Ai niin pelkästään. Niin. Kuretaan. Oh. Vedikö se mitään lakkaa pintaan? Kestääks toi? Kestää. Ei haalistu aurinkos? Ei. Jaa. Se on yli 10. Täyskiiltä. Jaa. Ja sit oli se, löysitkö sä se oikean värin sävyyselle? Joo. Mikä se oli, se numero? Jokirunkoveri. Ai, sama. On sama. Jaa. Mä määlisin, oliko se akryylimaali vai? Automaali. Joo, kyllä se nyt kiiltelee komeasti. Mitäs sä meinaat tehdä tälle? Ei, kasvaa. Ja kiipeellistä. Jaa. Joo. Mitäs joudutko tekemään paljon jotain? No koneelle ei sillä ole. Pari venttiiliä oli jumissa ja yksi mäntä oli jumissa. Mutta en auton kanneutin rakennettu. Joo. Magneton. Se oli tuolla pomonassa, se laitettiin viimeisen välikulttuun. Ei ihan muuta ottaa. Sulla on toi hydraalinen nostolaitteessa. Se on joku, onko se jälkeenpäin? En mä tiedä. Joku sanoo näin, että tässä on joissakin. Olisiko viimeisissä 15? Siis? Uudet renkaat olet laittanut. Mm-hmm. Ihan tuli tarkkuun. Ne on niin halavat, että ei kannata vaan ajaa. Joo, on komea peli. Mittari puuttuu. Ei sulla tulla kyllä. Ai se on sun. Joo. Virta-avain. Virta-avain puuttuu. Oliks ehjä? On. Alkuperäinen? On. Joo. Tän sä oot tehnyt uuden tän ritinan. Joo, se on vähän eri näköinen kuin alkuperäinen. Mikäs sitten sä oot tommosenkin ostanut? Niin. Mikäs toi on? Allis. Allis. Jaa. Sä rupesit nyt niinku raktoreita keräilemään. Jossain tuolla Markku oli ottanut tuottanut selvää, niin siinä lukee, että se on ollut vähän niinku esikuvana valmentaja. Ai. Niin et se on sen mukaan niinku... No onhan siinä paljon tätä, kun et katselee, niin se on vähän pidempi runkoinen, mutta niin kaikki nämä perävärkit, ne on aika paljon tavallaista. No niin, ja runkoputki on samanlainen. Niin. Runkoputki on samanlainen ja toi etuakseli on aika lailla samanlainen. Lokasuojatkin on aika lailla. Kyllä siinä on paljon samaa. On kyllä. Onks toi alkuperäinen väri toi? Jaa, ne oranssi on, mutta tuo ei tuo. Tuolla näkyy, kato tuolla
jalkaneen kylissä, En tiedä ihan tarkkaan sitä väliä, mutta kyllä se... Pomonassahan on se pikkuinen alliska. No niin, onkin. Siitä mä saan varmaan sen värin jostain selville. Tuota naapuisin jälkeen monesta. No. Mä tuossa laittaa hänet ihan täyteen tavaraa. Sitten se istutaan päälle, sitä ei kestä näin. Niin, joo. Niin onkin, kun se on katsoissa lohkea toi valurauta, niin joo. Sinne ei saisi laittaa liikaa päälle. Joo, mutta tää ihan siis näyttäisi, että tässä on joku sellainen punainen pohjamaa. Se on metsilämaa. Kolariauta ihan maltiin. No niin, aivan. Luokki on tuossa. Ja nyt sitten keräilet traktoreita. Joo. En tiedä, tuleeko nyt enempää kerääntyä. Joo. Täältä se vaan luu pois. Joo. Olisiko ne sitten ollut vähän tukossa, että se on mennyt tolleen kulunut noin kauheasti, koska... Koska eihän se, jos siellä on öljy... Nämä on hirveästi kuluneet olleet. Nyt siellä on semmoinen, missä ei ole yhtään virhettä. Ja sen kyllä huomaa heti sitä käynnistä. Se on kyllä... Niin se käy tosiaan. Se on helvetin tarkka sääntö. Joo. Nämä tuli tuon mukana. Joo. Haluaisitko nyt lähettää jotain terveisiä muille Valmet-harrastajille? Terveisiä kaikille Valmetille. Joo. Kuuntelepas, kun tämmönen kato mikä on minun raktorissa. No, kerro. Olen 30-litrinen raktori. Niin? Mä just pojille äsken esitin, kun mä olin myymässä tätä, tai mä myynkin tämän, jos joku ostaa. Joo, okei. Okay. Mutta kun ukko löysi sitä viaa. No. Mä rostavan laitoin lukkoon, sun pitää nyt 3 minuuttia tulla ennen. Siis onko toi oikeesti joku vika vai? Ei. Se kuuluu, että mistä se johtuu? No ne hammasrattaat sieltä, niin kato, kun se kolmipyttö niin käy niin harvasti, niin ne hammasrattaat tekee semmoista tämmöistä liikettä siinä tyhjällä. Joo. Okay. Mä oon 4 raktoria eilen käynyt kuuntelemassa ja kaikissa on se sama vika. Ja en mä ennen tuolla kuunnellutkaan, mutta mä tulin siihen, että ne hammasrattaat kolmipyttössä. 3/4 sylinterillä tuolla sisällä me koitettiin tänä aamuna sitä, niin siinä kuuluu, mutta paljon mieton. Mitä niin kuin teet jo tässä? Kato, tota me löydettiin, kun me tehtiin huolto. Joo. Tehtiin tähän vuosihuolto, niin me löydettiin öljyropusta niin 2 semmoista tuota pitkää rautapalaa. Oho. Sisäpuolelta. Ne? Ja tota, tultiin siihen tulokseen, että se on tuo pikavaihe täällä rikki. Elikkä tässä on pikavaihteet. Levällään tässä lattialla. Siitä meni vuosi sitten toi kotelo halki tästä raktaasta. Joo. No mä olin sitä mieltä, että no niitä vanhoja osia, mitä oli rikki mennyt, kun se oli särkenyt ton pikavaihteen. Joo. Mutta nämä ei antanut mulle periksi, että tota, ei se ole niin isän näkö oli sitä mieltä, että se tutkitaan, että onko se nyt taas täällä pikavaihteessa. Kun täällä oli pikkuinen vuoto tässä akselissa. Joo. Ja tuota, ei tätä löytynyt mitään. Jaa. Tämä on purettu, ostatettu luukku, vaihekkäkin luukku auki, katsottu vaihevaasikko. Sitten on purettu nuo pikavaihteet tähän ja nyt se kasaa sitä kasaa. Ja vaihettu, katsottiin vielä 4 vuotta. Joo. Ja mitä vikaa ei löytyy? Ei. Jaa. Ei muuta kuin kaskaa. Ja kotiin. Niin. Jaa. Sitten mun kameran kanssa katseltu, katon vielä täältä sitten, että jos on täällä päässä, jos me ollaan väärässä päästä ajetaan sitä vikaa. Me on kameran kanssa tuosta reiästä katsottu sisälle, mutta ei sitä löydy. Ei muuta kuin kasalla ja kova ajo. Kulasiedosta, kato tässä. Se on vaan vetty yhdistetty, että saatiin työnnettyä vähän sitä. Tuosta on kulttuun päättänyt. Aina, joo. Siinä on tuota kyrki. Tää on 700-kone. Päässä. No. Joo. Onks tää 4? On.
700 saadaan. Onko niitä tehty? On, on, on. On, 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 on tota, nimenomaan tässä. Ja se S tarkoittaa, että silloin se on turvallinen. Aivan, joo, joo. Muuta siinä S-sä ei olekaan käyttö. Tämähän on tää, näitä tehtiin nelimetoina niin puuroa. Onko tota, 700 lukkosta niin takaisin? Joo, etupäässä. Etupäässä? Niin, joo. No nyt ollaan Jämsässä ja Jämsäkosken motovaruste KOY tämä firma nimeltä. Me korjataan etupäässä Valtran traktoreita, meillä on Valtran kanssa huoltosopimus, mutta myöskin muut merkit. Ei me sitä katsota. Täällä käy, ensi viikolla tulee kase ja kaikkia. Ja tota, tänä vuonna on hauska siitä vuosi, että tänä vuonna on ollut töitä niin paljon kuin ikänä voi tehdä. Ai, älä. Joo, nytkin on semmoinen tilanne, että nyt kun tulee tota, tänäänkin yksi soitti, niin 17. päivä joulukuuta on seuraava kerran vapaa kalenterissa. Oho, joo, niin että hommia piisi. Kyllä. Joo, kyllä. Oletteko te olette Jämsän ainoa tämmöinen Valtra-merkkihuolto? Joo, ja oikeastaan sanotaan, että ainoa ei paljon ole enää traktorikorjaajia täällä. Joo. Me ollaan joka päivä 7.30-5. Niin, ja sitten teillä hakeen päivystyskin. Joo, mutta ei myös sitä päivystystä niin kauheasti. Niin, mutta jos tulee oikein tämmöinen äärimmäinen hätätila. No sanotaan näin, että traktorihuoltoon tai semmoiseen korjaukseen tai minkä vaan niin raskaan kaluston korjaukseen ei ole keskeltä niin sanotaan vuosiin lähteen, mutta se päivystys on meillä oikeastaan sillä, että letkuja, kun me tehdään hydroletkuja. Niin, aivan, joo. Jos letkut kosahtaa niin. Keskellä yötä mettäkoneesta, niin saa uusia letkuja. Niin, tässä etupäässä kuormautusta. Kukaan enää keskellä yötä tee mettäkoneella paljon. Kuorma-autoista. No niin, aina. Tukkiautoista. Joo, kyllä, kyllä. Ja valmettia huoletti. Joo. Mites, onks paljon näitä 20-vuotiaita valmettaja asiakkaita? Ei tule, ei ole. Ei käynyt kertaakaan meillä semmoinen 20-vuotiaita valmetti huollossa. Ei. Ei. Aivan. Että sanotaan 361 ja 565 ja 502 ja sitten 702 ja tämmöset. Joo. Kasinolla 7 ja eikä kun otetaan väärin sano, kasinolla 5 ja 705. Siinä on ne vanhemmat. No mutta te ette kuitenkin pikkuvalmettiinkin 20-vuotiaista. Kyllä, jos tulee semmoinen, joo. Nythän se on tilanne semmoinen niin valmentin kohdalla, että kun ei enää häiritä osaa ja 502 joka on siihen, että ei ole löytynyt. Aivan niin justi, joo. Nyt sanotaan, että jos on jotain semmoista rungon tai ohjaamon tai semmoista, että purkaamosta. Purkaamoltahan on Suomessa aika montakin, mistä traktoreita. Meillekin varmaan kolmeltakin purkaamolta tulee osia. Niin. Nythän ohjaamo-osat, niin eihän ne enää myy ohjaamosta mitään yksittäistä osaa. Se myy vaan se koko ohjaamo. Aivan niin justi, joo. Ei enää myy sillä lailla niin kuin ennen, että myytiin jotain lasinpyyhkiä, moottoria tai jotain semmoista, ei myyvä enää. Joo, no se tekee hankalaksi. Niin, joo. Ne haluaa päästä niistä eroon. Joo, totta. Joo, okei. No, sulla on täällä jonkun verran miehiä töissä näkyy oleva. Ei, pojanpesä kahdestaan. Pojanpesä kahdestaan. Niin, toi on toi koululta harjoittelijana semmoista, se on semmoista työopastukseen tullut. Aha, taikka, miksi se sanotaan? Työ... Työoppimista. Niin, siis just. Siis tämmöinen työharjoittelu. Niin, joo, kyllä, kyllä. Okei, joo, että semmoisenkin voi päästä. Joo. No, mikä sitten, tässä on joku Valtra vielä. Siinä on 1000 tunnin huolto. Aha, okei. Okay. Joo, se on sanotaan näin, että me puhutaan 1000 tunnin huolto, mutta se on niinku vuosihuolto. Joo, kyllä kyllä. Okay. Siinä on tunteja jo yli 8000 tuntia, mutta. Joo. Aivan. Siinä on okei, tämmönen tukkikoura ja. Joo. Se on okei, tämmönen metsävarustettu. Joo. Tää Valmet Marttojen joulukalenteri katsojille jotain terveisiä. No, en mä tiedä muuta kuin että hyvää joulua. Hyvää joulua.